Ensimmäiset poliisiautot otettiin käyttöön Suomen suurimmissa kaupungeissa 1900-luvun alussa. Ensimmäiset poliisiautot tulivat Suomeen 1900-luvun alkupuolella heti, jo ennen siis kun ne muuten yleistyvät täällä katukuvassa. Autohan oli silloin vielä hyvin tuore asia Suomessa, että ensimmäiset autot oli tulleet Suomeen vasta 1890-luvun lopussa. Eli poliisi oli oikeastaan ensimmäistä joukossa, joka alkoi sitten kokeilla tätä uutta innovaatiota. Poliisiautojen määrä kasvoi ennen toista maailmansotaa hitaasti. Ennen toista maailmansotaa Suomessa poliisipiireillä oli noin 40 autoa. Ja nämä ensimmäiset oli usein amerikkalaisia eri merkkejä, oli Fordin eri malleja. Muun muassa TT-mallin Fordia oli käytössä ja oli sitten muitakin merkkejä, että hyvin satunnaisesti, että mitä sitten oli milloinkin ehkä saatavissa. Hintakin varmasti vaikutti ja, ja käyttötarkoitus. 1930-luvulla perustettiin levottoman poliittisen tilanteen vuoksi liikkuva poliisikomennuskunta. Sen myötä poliisiautoja alkoi näkyä myös maaseudulla. Valtiovalta, hallitus katsoi tarvitsevansa tässä tilanteessa tällaisen valtakunnallisesti toimivan yksikön, joka pystyy sitten joustavasti nopeasti puuttumaan näihin erilaisiin väkivaltatilanteisiin tai niiden uhkaan. Mutta kun sitten poliittinen tilanne rauhoittui, maassa 30-luvun alun jälkeen, niin siitä 30-luvun puolesta välistä lähtien liikkuvan poliisikomennuskunnan tehtäviin kuului, alkoi kuulua liikennevalvonta. Ja kun liikkuvan poliisikomennuskunnan toimintaa sitten laajennettiin eri puolille Suomea eri paikkakunnille, niin sitten näitä liikkuvan poliisikomennuskunnan autoja saattoi käyttää myös paikallinen poliisipiiri. Toisen maailmansodan jälkeen poliisiautojen määrä alkoi pikkuhiljaa kasvaa. Sotavuosien jälkeen voisi sanoa, että poliisiauto kanta alkoi tietenkin kasvamaan, mutta käytännössä kansalaisilla oli monesti parempia ajoneuvoja käytössä kuin poliisilla, että jouduttiin monesti lähtemään samalta viivalta, mutta perille päästi eri aikaan näin lyhyesti, eli poliisit ei oikein pärjännyt autoilla monestikaan. 50-luvulla sitten etenkin Helsingin olympialaiset sitten alkoi parantaa tilannetta vuonna 1952, että sitä varten poliisi sai sitten uutta ajoneuvokalustoa, niin kuin muutakin kalustoa. 1960-luvulla apuun tuli toimittaja Niilo Tarvajärven organisoima keräys. Tarvajärvi oli itse joutunut liikenneonnettomuuteen ja ideoi tämän kampanjan sairaalassa ollessaan. Eli kampanjassa myytiin kansalaisille tämmöisiä hamsteritarroja. Ja tällä rahalla, mitä kerättiin, ostettiin sitten autoja, jotka lähetettiin poliisille. Ja päivänä vuonna 1967 Lähdettiin poliisille 58 autoa, jotka oli tällä tarojen myynnillä hankittu. 1970-luvulla poliisi otti käyttöön Saabit. 1970-luvulla sitten kotimainen Saab otettiin käyttöön ja sitä ruvettiin suosimaan sen kotimaisuuden takia. Että se sitten oli näissä tunnuks tunnuksellisissa autoissa ihan voittopuolisesti käytössä 70- ja luvulla Saapi oli ajajan auto, eli, eli jos sillä osasi ajaa, niin sillä pärjäs kyllä erittäin hyviä ja kestäviä, olivat kuin mitkä. Nykyisin poliisilla on käytössä noin 1600 autoa. Niistä majoja on noin 500. Ajoneuvoja on hyvin, hyvin eri tarkoituksia. Meillä on ihan tien päällä näkyy muun muassa vaaka-autoja, missä on vaakat sitten rekka-autojen punnitsemista varten. Mutta valtaosa autoista on tämmöisiä toimistotyyppisiä maijoja, joihin on sitten tietokoneet ja tulostimet ja monenlaista välinettä siellä sitten mukana. Auto on poliisille todella tärkeä työkalu. Tietenkin se ensisijainen tarkoitus on se, että päästään liikkumaan tehtäville. Auton tarkoitus on, on sen lisäksi ei niin tietenkin kuljettaa myös meidän varusteet niin, että sitten kun se tilanne, tilanne tulee, niin meillä on tarvittavat välineet olemassa. Auto mahtuu yllättävän paljon ja siellä pitää olla yllättävän paljon tavaraa tänä päivänä. Eikä pidä unohtaa sitä, että auto on myös taktinen elementti poliisityössä. Eli sitä voidaan käyttää vaikkapa tietynlaiseen suojaukseen. Tulevaisuuden poliisiautot tulee todennäköisesti kehittymään samalla tavalla kuin muutenkin ajoneuvot yhteiskunnassa kehittyy. Turvavälineet esimerkiksi on erittäin tärkeitä poliisin työssä. Välillä mennään kovaa ja vahinkojakin sattuu valitettavasti. Sen lisäksi kaikki tekniset varusteet, mitä poliisiautossa jo tänä päivänä on. Siellä on monenmoista, mitkä helpottaa meidän työtä. Niiden määrä tulee varmasti lisääntymään. Lisäksi poliisi on jo tänä päivänä aika lailla kehityksen kärjessä yrittänyt olla. Meiltä löytyy paljon myös sähköautoja.